päivässä pitää olla naurua. Että jos se on, ja vaikka menisi huonostikin, niin siltikin se pitää olla niin kuin naurua ja huumoria. Että vähän niin kuin armeijassa, että jos joku homma ottaa päähän, niin kyllä se huumorilla yleensä sitten siellä ratkotaan. Niin sitä mä oon yrittänyt organisaatiossa sanoa, että ei tämän kuoleman vakavaa ole, eikä pidä olla. Mä yritän aloittaa sen ainakin 2-3 kertaa viikossa liikunnalla. Tai en yritä, vaan aloitan aika aikaisin, 7 aikaa, tennistä, salibändiä, kuntosalia, lenkkeilyä. Ja se on niinku sellainen paras alku. Ja sitten niin aamuna, kun mennään normaalisti konttorille tai toimistolle, niin sitten mennään sinne normaalisti. Mutta ideaali on, että saisi vähän happea ja hikeä. Joo, mulla on ollut vähän haastetta sen mun kalenterin kanssa, että oikeastaan ihan riippumatta mitä töitä mä teen, että se vähän täyttyy, niin mulla on sellainen käytäntö nyt ollut jo useamman vuoden, että siellä on sellaisia kohtia, missä lukee varattu, että itse tai assistentti sinne laittaa ja sinne ei sitten ilman erikoislupaa, niin sinne ei kukaan varaa mitään. Ja ne on just niitä, jolloin rauhoittaa monellekin tapaa, tietysti suunnittelulle, asioiden lukemiselle, kirjoittamiselle, epäformaalille keskustelulle. Niin se on itse asiassa mulle henkilökohtaisesti ollut tosi tärkeä tapa rauhoittaa. Muuten on niitä palaveriputkia, jotka on älyttömiä, 8 palaveria päivässä, niin se ei pitkälle vie. No mä hoidan sitä totta kai työpöydän ääressä, joo, mutta kyllä mä sit tosi paljon niin kun kännykällä ja tabletilla niin kun liikkeellä ollessani, kotona ollessani, niin mä katon niitä läpi, jolloin mä yritän varmistaa, että sieltä ei mitään tärkeää ohi. Siellä on hirveästi täysin epätärkeää ja turhaa, niin siellä on se yleisliike, on se delete. Ja sillä mä niin kuin kevennän sitä sähköpostimäärää, mihin pitää keskittyä. Ja se on niin kuin, mä myöskin kesälomalla teen saman, yleensä kerran päivässä. Varmistan, että sieltä kaikki turhat veke ja sitten ne tärkeimmät, niin niihin voi sit palata heti tai myöhemmin. Meillä ihan tulee aivan liikaa, mutta sitä ei voi näköjään välttää mitkään filterit eikä muutkaan. Niin mutta delete on siellä aika yleinen. Ne on ne varattu jutut on tärkeitä. Ja sitten se, että pitää palaverien määrän tiettynä. Mä oon itseni Assarin kanssa sopinut, että tietty määrä palavereita maksimissaan. Ja sitä kautta sitä täytyy pyrkiä niin kuin hallitsemaan. Ja sitten on se, että mä kesken työpäivän niin kuin liittyy tuohon liikuntaan, niin meillä on kuntosali siinä meidän toimitilojen yhteydessä. Mä voin mennä sinne tai mä lähden lenkille keskuspuistoon ja sitten mä menen saunaan ja mä otan ihan iisisti ja sitten mä palaan takaisin toimistohommiin. Että semmoisen rikkomisella, että vie vaan itsensä veke siitä. Tai sitten, että lähtee kesken päivän jonnekin ja rupeaa tekemään ihan jotain muuta. Niin mä tykkään rikkoa sitä kaavamaisuutta, että mä en tykkää siitä, että kaikki päivät on samanlaisia, koska silloin siitä tulee semmoinen liian rutinoitu juttu, että mitä erilaisempi rytmi, niin sitä mä luulen, että sitä enemmän sitä on niin kuin hereillä ja herkkänä sille, eikä vaan kipittele eteenpäin. Mua inspiroi kohtaamiset ihmisten kanssa erilaisten, ne voi olla tuttuja ihmisiä, ne voi olla ihan uusia tapaamisia. Ja ne on kyllä kaikista, ettei siellä yksinään siellä huoneessa tai työpisteellä, niin voihan sielläkin joskus inspiroitua, mutta kyllä se enemmän tulee niistä sit kanssakäymisestä. Ja mä oon esimerkiksi semmoinen, että mä en tykkäisi tehdä yksin töitä. Tai jos mä tekisin yksin töitä kotona, niin mä oon semmoinen ihminen, että se ei sovi niinku ollenkaan. Siis, että sitten mä rupean tekemään ihan jotain muita juttuja. Että mun on hyvä mennä työyhteisöön, olla siellä läsnä, tavata ihmisiä. Ja sitä kautta niin kuin sit, niin kuin antaa asioita ja saada asioita ja energiaa ja ideoita, niin se toimii mun persoonalle oikeasti tosi hyvin. Työyhteisö on niin kuin tärkeä, hyvä juttu. Kyllä täydellinen päivä on sellainen, vähän, mitä mä oon käynyt tässä läpi, että se alkaa sportilla ja sitten sulla on ehkä 3 palaveria, jotka on niin kuin aika isoja asioita. Ja iso asia ei tarkoita aina rahamääräisesti iso, mutta että jollain tavalla, että ne on semmoisia, että sä lataudut niihin aika voimakkaasti ja valmistaudut henkisesti silleen, että sä menet tosi silleen tekemään, hakemaan niin kuin jotain voittoa tai hakemaan sitä isoa kalaa tai saamaan sen asian, mikä se onkaan, niin saamaan sen läpi. Ja sitten tietysti kun iso onnistuu ja sitten se, että tapaa ihmisiä niin kuin näiden lisäksi
sellaisissa epäformaalis merkeissä, että kun juttelee käytävillä ihmisten kanssa ja, tai jossakin tilaisuudessa tai ruokalassa tai muuta, niin että se on sen kombinaatio, että se ei ole liian tiukka, mutta siinä on silti siinä on iso, siinä on enemmän niin kuin vähemmän juttuja ja sellaisia sitten, jotka on tärkeitä. Ja sitten tietysti, jos niissä onnistuu, niin se tuo hyvää fiilistä. Mutta sitten siinä on myöskin sitä tavallaan sitä softipuolta paljon. Ja sitten, että on ihmistä aikoihin kotona. Ja kun menee kotiin, niin on niin kuin virkeä eikä nuutunut. Niin kyllä se noista elementeistä. Siis päivässä pitää olla naurua. Että jos se on, ja vaikka menisi huonostikin, niin siltikin se pitää olla naurua ja huumoria. Että vähän niin kuin armeijassa, että jos joku homma ottaa päähän, niin kyllä se huumorilla yleensä sitten siellä ratkotaan. Niin sitä mä oon yrittänyt organisaatiossa sanoa, että ei tämä kuoleman vakavaa ole, eikä pidä olla. Kyllä oivallus lähtee siitä, se lähtee kalenterista. Siis selvästi, että kalenteri on tietyllä tavalla, se on se keskipiste. Ja sen parempi hallinta, suunnittelu, just tämä etukäteen suunnittelu, tietynlainen analysointi, vahva priorisointi siellä, että mitkä asiat sinne pääsee, mitkä ei pääse, mitkä ehkä lentää veke. Niin kyllä se on hirveän yksinkertainen juttu, mutta kun on tässä pitkään tehnyt näitä duunijuttuja, niin se on sellainen, mikä on tullut koko ajan niin kuin tärkeämmäksi ja sitten se vapauttaa omaa ja helpottaa omaa priorisointia. Koska siitähän on sitten kuitenkin loppujen lopuksi kysymys, täytyy miettiä, että mitä asioita sä teet ja mitä tekee sitten niin kuin muut. Niin kyllä se on, kyllä mä, ja siinä mä oon mennyt eteenpäin, mutta vielä on matkaa. Mutta mulla on planeissa, että mulla on ihan selkeät tavoitteita itselleni, mitä mä siltäkin osalta nyt seuraavan puolen vuoden aikana pyrin parantamaan. Niin se on ihan koko ajan treenataan.